3, 2, 1, aja. Ja vasemmalle, vähän tiukempi on. Anna mennä vahto, kun on liukas. Joo. Ja sit oikealle. Ja oikeet. Ja aukeaa ja vasen heti. Tää kääntyy vähän. Ja 90 vasen. Tästä 90 vasen. Ja huomio. Oikee tukkipino ulkona. Kääntyy vielä, kääntyy vielä. Vittu, Kääntyy vielä. putos vapaalla. Joo. Missä otin vaitte? Joo. Kääntyy vähän. Ei, tiukkanen, tiukkanen. Ei paljon. Joo. Ja tuolta vähän pitempi on tää. Okei. Ja sit kääntyy oikealle. Tää oli tää. Joo, ja sit jatkuu vielä. Jatkuu vielä. Hyvä. Ja sit menee tonne vasemmalle ennen tota taloa. No niin saatana liukka olosta. Joo. Ja taas vasen. Ja vasen kääntyy vähän enemmän. Ja aukeaa. Anna mennä vaan. Nyt oikealle en osaa sanoa. Hyvä. Ja sit tulee 90 oikein. Ensin tulee vasen ja sitten 90 oikein. Tosta. Ja tääkään. Okei. Ja vähän vasemmalla. Vitut nosta. Hyvä. Ihan hyvä. Ei tiedä vähän joo. Nyt kääntyy vähän enemmän. Ois mennyt vähän lujaa. Ja nyt kääntyy vasen. Mutta aukeaa heti. Sitten tuolta kääntyy vähän oikealle, mutta voit mennä varmaan aika täysin. Sitten vasen vähän enemmän. Ei kaukei. Ja vasen. Helvetin sisältö on. Oho. Ja sitten etuviisto oikein. Ei tarvii varmaan ottaa. Vähän pikku. Joo, anna vaan. Ja Sitten kääntyy tonne oikealle. Mutta anna mennä vaan. Hyvä. Ja vasen vähän, se voi olla vähän kirjasta. Kiristyy, kiristyy. Ja sitten vasen pikkasen aukee. Ja tuolta menee vasen. ei oo. Mutta aukee vähän. Se oli vähän nyt.
Sitten on porukkaa. Voi olla jotain. Se on liukasta olevakin jarru. Ei tuolla. Oi, nyt tulee tää vasen. Ja oikein. No joo. Ihan